Olipa kerran kauan sitten pieni kuningaskunta, joka koostui pienistä eristetyistä saarista jossakin Länsi-Turunmaan luonnonkauniin saaristomaiseman tuntumissa. Näillä saarilla ahkerat, älykkäät, lojaalit ja luonnonrakkaat asukkaat asuivat. Heitä sitoi vahva tarinankertomisperinne. Iltaisin kun ulkona pimeeni, heillä oli tapana kerääntyä takan ääreen ja kertoa toisilleen tarinoita, toinen toista jännittävämpiä. Kolme merimailia Paapuriin, pientä saarta koristi linna, jossa asui hyvänhaluinen ja jalomielinen kuningas. Hän itki ja murjotti joka päivä asukkaitensa ilkeyttä ja samantekeväisyyttä. Hän nimittäin oli nähnyt omin silmin neuvonantajansa kristallikuulosta, miten karmeita ilkitekoja asukkaat harrastivat hänen kuningaskunnassaan. Tämä tapahtui aikana, jolloin velhat ja noidat hallitsivat videotekniikan tai taikuuden, joksi he niinä aikoina kutsuivat sitä. Taikuus antoi velhoille paljon mahtia. Sen avulla kuninkaan neuvonantaja pystyi ohjaamaan, minkä kuvan kuningas asukkaistaan saisi. Videoleikkeet hän oli luonnollisesti manipuloinut, jotta hän saisi kuninkaan uskomaan, että asukkaihin ei voi luottaa. Näin hän pystyi estämään salaisuutensa leviämästä. Eräänä kauniina päivänä kuningas lähikuvasta huomasi, että kruunussa oli likaa. Hänen oli heti saatava se poleerattua. Pienestä välileikkauksesta kalenterin nähtyään kuningas huomasi, että sinä päivänä oli juhannusaatto ja hänen kaikki kruunun käsittelijät, henkivartijat, ritarit, tarjoilijat, räätälit ja myös loput henkilökunnasta olivat vapaita. Näin hänen oli itse matkustettava kylään hoitamaan asia. Kun kuningas pienen aikahypyn jälkeen seisoi kylässä, se vaikutti hänen mielestään rauhalliselta ja iloiselta. Todellisuus ei ollenkaan näyttänyt niin pahalta ja uhkaavalta, jolta se oli näyttänyt velhon kristallipallossa. Kuningas jätti kruununsa poleerajalle ja istahti itse penkille pajan ulkopuolelle odottamaan. Pian sen jälkeen nainen ilmestyi kuvaan oikealta ja istui hänen viereensä. Puolikuvassa 3 piste valotettuna ja ulkoisen mikrofonin ollessa paikallaan hän ryhtyi kertomaan uskomattoman jännittävän tarinan, jossa tavalliset kuningaskunnan asukkaat ahkeroivat ja taistelivat, jotta saisivat kuninkaan arvostuksen. Toinen toistensa jälkeen kylän asukkaat ilmestyivät kertomaan vieraalle oman tarinansa. Päivän hämärtyessä ja kuninkaan ollessa kotimatkalla hän oli otettu. Tämän kaltaista kuvamateriaalia hän haluaisi myös velhon kristallipallosta nähdä. Hän päätti järjestää jättimäiset tarinajuhlat. Koko kuningaskunta oli tervetullut, koska kaikilla oli tarina kerrottavana. Velho sai tehtäväkseen projektoida esitys laajakuva kristallipalloon tilaäänellä. Juhlista tuli suuri menestys. Kuningas oli niin iloinen, että hän lahjoitti kristallipallon jokaisen tupaan koko kuningaskunnassa. Ne kaikki oli yhdistettävä linnan kristallipalloon, jotta kaikki pystyisivät jakamaan tarinoita keskenään. Näin syntyi kristallinetti ja sen käyttäjät elivät onnellisena elämänsä loppuun asti. Myös velho, joka oli alennettu kristallinettikoordinaattoriksi, tehtävästään välittää osaamistaan muille.